Terve! Rekisteröin tällä videolla Nebulan webhotellin ja tämä video on kritiikki Nebulan palvelun helppoutta ja hinnoittelupolitiikkaakin kohtaan. Mainos webhotelli Nebula, tää vaikuttaa loogisemmalta. Joo, tässä oli niin täältä se löytyy. Webhotel Pro 1220. Markkinoiden suosituin webhotelli. Kotimainen toimintavarma, tietoturvallinen, sisältää niitä ja näitä. Joo, ei näissä ole mitään sillä tavalla. Ostetaan. On 3 kuukaudeksi, ettei ihan nyt vaan testi mielessä. Tässä on erikoisuus, että näiden webhotelliin pitää, tai heidän webhotelliin pitää ostaa erikseen MySQL-tietokanta, eli 1220 ei sisällä tietokantaa. Se otetaan erikseen 7,32 per kuukausi, ja täällä todella mainitaan, että tämä pitää ottaa lisäksi, eli tietokanta on Nebulalla lisäpalvelu. Julkaisujärjestelmät niin kuin VP ja verkkokauppa, niin kuin WooCommerce. Jatketaan. Pistetään vaan joku domain, jopa jotakin.net. Jatketaan. Joo, rekisteröintiaika. Joo. Ei lisätä mitään. Jatketaan. Yritystietoja. Yritysosasto. Osasto vaaditaan. Johtoporras Turbo 2900 plus 408. Joo. Kalanti on hyvä paikka. Jaakko Pöntinen. Vainio Mooses @mooses.fi 456 423. Sitten luo MyNebula-tunnus. Tästä tulee pieni probleema myöhemmin, eli kannattaa muistaa, me luodaan MyNebula-nimiseen palveluun tunnus. Hyvin yksiselitteinen tämä homma. Tosta noin ja mä pastean tuohon salasanat. Tässä on kaikki fine. En lukenut ja hyväksyn. Lähetä tilaus. Katsotaan. Elikkäs webhotelli, lisäpalveluna tietokanta, mikä ei nyt kyllä ole kovin hieno juttu. Ja sen lisäksi tämä ei sisällä vielä SSL-lisenssiä, mikä nyt tämmöiselle, jos joku yritystoimintaa aloittelee tai pyörittelee pientä verkkokauppaakin tai tällä tavalla, tai isompaakin, niin ei missään nimessä pitäisi joutua ostamaan tämmöistä verifioitua SSL-lisenssiä tai tämmöistä domain-kohtaista, eli kyllä ihan Let's Encrypt-lisenssi riittää aika pitkälle. Tätä ei pitäisi joutua maksamaan. Samoin tämä, että tietokanta ei kuulu webhotellin hintaan, niin se on aika villi juttu. Eli yhteensä tämmöisestä Nebulan perus webhotellista, mikä varmasti on erittäin suosittu palvelu, kenties valitettavasti. Kuukausivelotukset 19,52 per kuukausi ALV 0 ja sitten vielä tuo SSL päälle. Ja nyt tulee semmonen olo, että nyt täytyy vielä ostaa tää SSL-lisenssi kyllä tähän päälle. Mä luultavasti tässä vaiheessa en tulostaisi vielä tilausta. Kyllä joku voi sen nyt huomata tulostaakin, mutta minkä takia se on huomioarvosta on tämä, että tästä SSL-lisenssi-ostosta päätyy johonkin tämmöiselle sivulle, mikä on kyllä ihan selvästi pilallinen. No, vakio juttu, mennään backiin. Eihän siellä enää mitään ole. No nyt tulee semmoinen fiilis, että mehän tehtiin MyNebula-tili. Siellähän varmaan löytyy kaikki. Etsitään MyNebula. MyNebula, sisäänkirjautuminen. Laitetaan tuohon käyttäjätunnus ja
salasana. Kirjaudu sisään. Väärä käyttäjätunnus tai salasana. Mä oon nyt aika monesti tän tehnyt. Mä testasin tätä hommaa ennen kuin mä rupesin tätä videota tekemään, niin tähän se on tyssäni joka kerta. Ja tänne tulee kyllä sähköpostiin ihan oikein tuo tilausvahvistus, mutta mä en tiedä, onko se niin jollekulle se ehkä on hämmentävää, kun mä otin, että mä otan sen 3 kuukaudeksi, mutta siinä tilauksen yhteenvedossa kerrottiin kuukausihinta, ja nyt tämä mun tilauksen kokonaishinta on kuitenkin 97,29, eli tästä mä en kyllä henkilökohtaisesti, no siinä on vaan jotain vähän omituista. Kyllä mä ymmärrän. Mä otin 3 kuukautta ja sitten mä näin kuukausihinnan mun tilauksen yhteenvedossa ja nyt tulee sitten sähköpostiin 3 kuukauden hinta. En tiedä. En nyt itse ihan hirveästi tykkää. Ja nyt pitäisi päästä sinne My Nebulaan. Katsotaan, unohtuiko salasana. mainiomooses@mooses.fi. Tilaa salasanan vaihtokoodi. Sitten odotellaan, katsotaanpas. Toivottavasti tulee pian. Jos ei se tuu tähän ihan kovin nopeasti, niin sitten mä pistän vähän fast forwardia tähän väliin. Nyt tulee just semmonen olo, että kirjoitinko mä sen oikeisen. Sitten mennään ja kirjoitetaan uudelleen. No pitäisikö sitä... Onko se sitten joku muu paikka kuitenkin? Mulla on aiemminkin ollut tää ongelma. Mä oon yrittänyt kirjautua Nebulaan sisälle. Ja mä oon löytänyt muutamia eri kirjautumisportaaleita. Ja lopulta... muistaakseni tai sitten asiakkaan piti lähettää mulle joku... Katos, tässä on My Nebula hallintapaneeli. Voit kirjautua My Nebula HTTPS. No niin, nyt ollaan jossakin toisessa Nebula-hommassa. Tää ei oo My Nebula, nyt lukee vaan Nebula, mutta tuolla on My Nebula. Tilillä se ei ole yhtään palvelua. Täällä on. Tila on valmistautunut. Nyt ollaan sitten uudella. Mä en oo vielä, nyt tää on niinku ihan, mä oon niinku ihan yhtä. Okei, verkkotunnus näkyy täältä, mutta mulla ei ole vieläkään sitä SSL-lisenssiä. Ja varmaan pitää sitten odottaa nyt, että tää jotenkin etenee, että mä pääsen ostamaan sen. Hinta on 8,5 € kuukausi. Pitäisi olla ilmanen. Eli kyllä tää video on oikeastaan kritiikkiä Nebulaa kohtaan, että on ihan valtava iso toimija. Telia, Nebula, Inmix, mikä nyt onkaan nykyään. Ja homma on tällaista. Ei vaan kerta kaikkiaan oo hyvä homma. Ja tuokin nyt näyttää hauskalta, että 2014 on jotakin tätä paneelia näköjään päivitetty. Mutta tähän mä lopetan, koska mulla ei ole enää tietoa, miten pitäisi päästä eteenpäin, niin nyt pitäisi sitten varmaan odottaa tai luultavasti vaan odottaa. Mä oon kärsimätön ihminen ja niin on monet. Ja tällaisten asioiden pitäisi mennä niinku ihan tosta vaan. Tää on ihan crazy juttu.